Moi, mä oon Tero Karhu. Mun mielestä juontajan roolissa tärkeää on kyky elää hetkessä. Kyky reagoida muuttuviin tilanteisiin. Mä näkisin, että juontaja on vähän niin kuin otsikot tekstissä. Eli juontaja virittää oikeanlaisen tunnelman, pystyy hahmottaa kokonaisuuksia ja esittää oikeanlaisia kysymyksiä. Itse mä oon juontajana innostava, energinen, mutta toisaalta toimittajataustan takia niin mä pystyn poimimaan oleelliset asiat kokonaisuuksista ja esittämään kysymyksiä. Mä näkisin mun vahvuutena myös monipuolisuuden, koska mä oon ehtinyt tehdä erilaisissa rooleissa erilaisten aihealueiden parissa töitä ja sit mä oon tosi utelias kaikkea uusia asioita kohtaan.